Pekka Koskela, mä oon ymmärtänyt, että sulla on menossa diplomi-insinööriopinnot tässä urheiluuran ohessa. Onko se asia näin? Kyllä joo, niin se asia on, että rytmittämisen kanssa on vähän tekemistä. Että, kausi on talvella ja opiskelukausi on talvella. Että, mutta kyllä ne siinä menee pikkuhiljaa. No okei, missä sä opiskelet ja kuinka pitkällä sun opinnot nyt on? Otaniemessä TKK:lla ja ihan perusopintoja vielä pitää suorittaa. Okei. Onko jonkinlaista tavoitetta, että koska olet valmis vai mennäänkö ihan sen mukaan, mitä kerkee? Joo, kyllä se enemmän menee sen mukaan, mitä kerkee. Että, ensimmäisenä kysytään meikäläisiltä, mitkä on seuraavat urheilulliset tavoitteet. Ja sitten vasta muut tavoitteet. Kyllä tässä nyt olympiadi kerrallaan mennään tätä luisteluhommaa ainakin. Yes. Me suomalaiset osataan aika hyvin luistella, koska me ollaan tämmöinen jääkiekkokansa, niin kerro nyt ihan ekana, että kuinka paljon hokkareilla luistelu eroaa siitä, mitä tuollaisella pikaluisteluluistimilla meneminen on? No sen voisi ehkä lyhykäisyydessä sanoa niin, että jos otetaan luisteluhiihto, joka on hyvin tuttua monelle suomalaiselle yhtä lailla, ja sitten hokkariluistelu, niin pikaluistimilla luisteleminen ja retkiluistimilla luisteleminen on siitä puolesta välistä suurin piirtein. Se on niinku, se on vähän niinku suurilinjaisempaa ja vähän vauhdikkaampaa kuin hokkariluistelu, mutta tietysti ja sitten siinä tulee ne kuntoelementit mukaan selkeästi, semmoiset kestävyyskuntoelementit, mitä maastohiihdossakin tulee. Että se on suurin piirtein jotain semmoista. Matkaluistelu on aika suosittu tietyissä maissa, niin miten sä näkisit Suomessa, kuinka suosittu se on? No ne, jotka on hakeutunut lajin pariin, niin pysyy siellä, että tykkäävät kyllä siitä paljon ja monet tekee semmoista kuntourheiluharrastusta, että hiihtää tai luisteluhiihtoa harrastaa ensin lumella ja tai ensin käy vähän luistelemassa jäällä pitkillä terillä ja sitten sydäntalven taas hiihtää ja sitten keväällä taas luistelee. Ja sitä on paljon ampumahiihdossa käytetty myös yhtä lailla sitä Keski-Euroopassa niin kuin tekniikkaharjoitteluna pitkillä terillä luistelemista. Että se sopii moneen paikkaan ja siinä saa selkeästi semmoista kuntourheilumeininkiä enemmän siihen, että pystyy tekemään tunnin puolentoista lenkkejä luistelemalla helposti. Siinä varmaan, se on varmaan nivelille aika hyvä laji, niin kuin esimerkiksi uinti on ja pyöräily on, niin luistelu on varmaan siihen kategoriaan kanssa. Joo, monet sanoo, että ja tietysti itsellä on kanssa vähän erilaisia kokemuksia, mutta että semmoiset iskutusongelmat tai niin kuin loukkaantumisten jälkeen, niin luistimille pääsee paljon aikaisemmin kuin esimerkiksi juoksemaan. Ja siinä ei tule semmoista, kehon paino ei niin kuin moninkertaistu siinä jalan päällä ollessa, vaan se perustuu siihen liukumiseen enemmän. Että kyllä se niin kuin sopii siinä mielessä kaiken ikäisille ja miehille, naisille ja lapsille tietysti. Että ihan hyvä kuntoliikuntamuoto. No jos mietitään jotain ihan tavallista ihmistä, joka osaa niin kuin jääkiekkoluistimilla luistella, niin miten hän pääsisi kaikista luontaisimmin mukaan tämmöiseen matkaluisteluun tai jopa pikaluisteluun mukaan? Hakeutuu paikalliseen seuraan tai katselee vähän internetistä Luisteluliiton sivuilta, että mikä alue Suomessa on kyseessä ja sieltä sitten paikallisen seuran kautta kyselee lainaksi luistimia, että jos ei oikein pikaluistimia heti löydy, niin ainakin retkiluistimiin teriä ja hiihtomunoihin sopivia retkiteriä löytyy sitten. Ja Seinäjöllä ja Helsingissä ja Oulussa nyt pystyy heti sanomaan, että löytyy, tai lähialueella, niin löytyy sitten pikaluistimiakin oikein lainaksi. Okei. Okay. Siis mistä sä löydät ihan niin konkreettisesti pikaluistimia? Löytyykö niitä ihan normaalista urheiluvälineliikkeestä? Ei meinaa löytyä Suomessa, että
Seinäjällä on ollut yksi liike joskus, joka ottaa sinne kymmenkunta paria talvessa sitten, mutta ne toimii sieltä seurojen kautta ja siellä on aina yleensä sitten joku maahantuoja, joka tilailee niitä ulkomailta sitten niitä välineitä niin kuin kullekin räätälöidyin koko ja sopivuusvaatimuksiin, että seurojen kautta pystyy sitä asiaa, pääsee siinä asiassa eteenpäin. Luisteluhan on myöskin tekniikkalaji, puhutaan sitten jääkiekkoluistimilla luistelusta tai sitten ihan niin kuin pikaluistimilla menemisestä, niin anna nyt pieni insinöörin vinkki siitä, että minkälaisia asioita pitää niin kuin painottaa siinä, että mitä perusasioita pitää muistaa, kun luistelee. Joo, se on paljon perusasioista kiinni, eli tietysti se asento pitää vähän katsoa sellaiseksi, että se on ensinnäkin itselle sopiva, mutta kuitenkin semmoinen, että sitä pystyy tekemään sitä oikean tyyppistä potkua siitä. Ja nimenomaan se pikaluistelun idea on se pitkä liuku, eli sen luistimen päällä ja se pitkä terä päällä pitää osata seistä tosi hyvin ja sillä pitäisi olla vielä rennosti. Ja siihen perustuu sitten se, että kun siinä pystyy seisomaan kunnolla, niin siitä kun puristaa, niin se vie eteenpäin sitten, koska pystyy asettamaan vähän painetta siihen koko pitkän terän pitoalueelle. Ja se on se ero ehkä taitoluistimilla ja hokkarella luisteluun, eli ei haetakaan sitä sen rytmiä temmon kautta aluksi, vaan haetaan sitä, että kuinka pitkään pystyy liukumaan niillä, koska se on selkeästi se liuku on se eteenpäin vievä elementti siinä lajissa. Ja sen jälkeen, kun se on hallussa, niin sitten aletaan laittamaan vähän sitä voimaa ja puristusta enemmän sinne. Ja sitä pitää rakentaa pikkuhiljaa, mutta ensimmäinen asia on se pitkä liuku ja rento seisominen sen jalan päällä.